Postaa! Liekkisiivet Kari Niemenne. Niin kuin DJ Pate sanoo, mustaa! Katsotaan, minkä verran tässä mustaa on. Oi, onhan noita. Onhan noita laittaisi tää tuonne laguaaniin ja ruvetaan näitä tässä vähän taiteilemaan tähän pellille. Noin. Me usko, että nämä on mitenkä hirmu tulisi, mutta siitäpä se näkee, minkälaista se on. Näin. Vähän irti toisistaan, niin eivät ole yhtenä köntsenä jumissa siellä. Selvä. Siellä mulla nyt Veeralle broilerin koivet paistumassa, niin ei voi vielä laittaa näitä, mutta videoiden ihmeellisyyksiin kuuluu sekin, että tyhjättä joudu oottelemaan, vaan ne otetaan uunista nyt. Katsotaanpas, minkälaisia täällä on nämä linnunkyröset. Tommosia. Nämä on paistunut aika hyvästi. 225 oli lämpöä ja tuottaa puoli tuntia aika tasaan. Rapsakkaa on pinta. Antaapa jäähtyä ja sitten maistella. Tämmönen ihan väliaikakatsaus tuonne ulos, kun siellä alkoi nyt sateilemaan. Näyttää yltyvän vielä koko ajan. Voi, tää se tekee hyvää kyllä metsän sienille ja naapurin kuiville heinille. Joo, antaa sataa vaan. Tuossa on nuo Veeralle menevät broilerin koivet ja täällä on sitten näitä hot wings. Nämä on kyllä vielä kuumia. Oho. Pientä maistiaista. En ole nyt mitään hirmuhotteja ole, mutta jos sanoa, kun vertaa esimerkiksi noihin normi broilerin koippiin, niin tähän tavaraan, niin aivan eri tavalla on makuja. Mulle aika riittävästi. Neljä puoli kautta viisi. Joo. Näin annetaan.